Morjes, Petri. Morjes. Sitä on tultu Porin lentokentälle ja lähes tekemään mitä? Siitä on jouduttu Porin lentokentälle. Meidän joutumista. Tuonne kohti taivasta ja sitten alas. Lunastamaan joululahjaa, oliko joo, näin? Kyllä. Yes. Joskus menin ääneen sanoen, että armeijassa olisi ollut mahdollisuus hypätä, mutta silloinkin lähdettiin iltavapaille kasarmin ulkopuolelle. No. Niin. Sen kun meni ääneen sanoon, niin tässä ollaan. Loistavaa. Ei mitään. Sulla on kamat päällä ja mullakin on reppu selässä, niin eiköhän lähdetä konetta kohden ja lähdetään kattelemaan, että millaista se homma on. No niin, näin yes. Tehdään. Semmosta. Semmonen, se oli hieno, kiitos. Kiitos kuule. Turvallinen kiitos, matka. Kiitos itsellesi ja lahjan ostajalle. Ei muuta kuin hyvää joulua.